Hyvä. Alas! Mäkin tavoittaa. Pidä. Alas! Talo riuhtaa se. Tarkka. Hyvä. Alas! Alas! Ja keskellä. Oi, pidä. Alas. Ilman vasta. Hyvä. Kolme. Hyvä. Oi. Kun on potku, heitto ja kädet lukko. Alas. Ja keskinen. Pidä! Ota kiinni! Alas! Hyvä! Hyvä! Oi! Noi, pidä! Alas! Ja ylös! Kun on potku vaan loppuun saakka. Pidä! Alas! Hyvä! Ja ylös, hyvä! Nyt tajuu terävä loppupotku. Työnnä sinne hienosti, hyvä! Ja pidä! Alas! Ja siellä! Hyvä! Mitä pitää? Juu. Mä olen